we should all be very proud of being able to be a part of this organization and being part of Jokerit, because it's a great Finnish organization. We are playing in a great league, in a great city. We have very good fans here. There is good team spirit in a team, or great, if the guys are playing for each other. If they are sacrificing themselves for the team. They are blocking shots, they are back-checking, they are going first into the corners, they are fighting for the loose pucks, they are screening the goalie, making max there, they are going to the net hard. They are boxing out in front of own net, they are like helping each other out there. If something like this happens, no matter if they are losing or winning, there is a good team spirit. But if you don't see those things on the ice, there is no good team spirit, no matter what somebody is saying. Every day when we are together and when you are doing your choices in life, we are either giving us a chance to compete for Gagarin Cup or we are not giving ourselves a chance. So we can kind of lose chance to win a battle for the Gagarin Cup in the next 2 months if we are not doing our job well. But if we are doing it well, we have a chance. We don't know if we will win it, but we have a chance. Okay, let's start, boys. Alkuun ja sitten ihan hyvä setti jäällä 1,5 tuntia, niin ihan hyvä. Hyvä reeni, että vähän tutustuttiin systeemiin ja tapaan, miten jäällä tullaan vetämään. Oli hyvä 1,5 tuntia. Heti alusta lähtien oli sellainen tempo, että niin kuin näki heti, että nyt ollaan niin tosissaan. Nyt ainakin tänään tuntui ihan hyvältä. Että katsotaan nyt, luistelukuntohan tässä pitää niin kuin parantaa varmaan kaikki. Että vaikka on vähän varmaan luistellut kaikki kesällä, mutta silti. On tää vähän erilaista, kun pysähdellään ja mennään vauhdilla. No paljon porilaisia on, että niiden juttuja, kun tässä jaksaa kuunnella, niin mä uskon, että sitä tulee. Itsellä, mutta varmaan niin koko joukkueella jäi viime kaudesta jonkin verran hampaan koloon. Ja sen takia nyt, kun sai vielä mahdollisuuden näyttää, niin tosi innoissaan. Ja nyt on kesä tehty oikeita asioita siellä ja toivottavasti se näkyy sitten jälkeen tänä vuonna. Joey Hissonia. Se on ihan se on kyllä näppärän oloinen kaveri. Et, tuntuu, että se löytää kyllä hyvin noita tukkoja tuolta takatolpilta, niin sen kanssa pitää olla varovainen. Lajunin on tietysti aina vaarallinen. No joo, tietenkin pääsee hyvän alun saa ja löytää kemioita joukkueen kanssa, niin mä uskon, että siinä on tärkeimmät. No aina kun tullaan tänne hallille, niin pitää olla keskittynyt ja tehdä ne asiat niin hyvin kuin pystyy. Ei ole sitä aikaa kauheasti tuhlattavaksi.